riittävän pienet ryhmäkoot, kouluista ei leikata, opettajia ei lomauteta, vaan entisestä enemmän voidaan palkata opettajia. Suomalaisen koulutuspolitiikan vahvuus on ollut pätevät, korkeasti koulutetut opettajat, jotka on sitoutuneita työhönsä, ja toisaalta meidän tasa-arvoinen koulujärjestelmä, jossa jokainen perhe ja lapsi on voinut luottaa, että se lähikoulu, lähellä oleva varhaiskasvatus on maailman parhaimpiin kuuluvaa. Ja tämä on Vasemmistoliiton koulutuspolitiikan ytimessä, että me voidaan jatkossa vahvistaa sitä, että meillä on riittävän pienet ryhmäkoot, kouluista ei leikata, opettajia ei lomauteta, vaan entisestä enemmän voidaan palkata opettajia sekä sellaista henkilökuntaa, jolla ei ole opetusvelvollisuutta, että jokainen lapsi ja nuori voi saada juuri sellaista tukea, kun sitten arjessa tarvitsee.